varma, että sä et halua, että mä teen. Kolmas kerta siiri toden. Tää on oikein kuin joku pupu. Tää on ihana. Tää on ihana. Eikö mä ole ihanaa? Mä voin pitää jalasta, niin sit sillä kyllä sanoo. Voimme sitä alkaa hoitaa tätä, jos tätä saa alkaa hoitaa. Uusia heppoja. Joo. Moi! Eikö sä ole vieläkään vienyt Jodianoa tarhaan? En. Mä laitan sen kohta varmaan tohon karsinaan. Tää tohon. Heippa Jodi, sä olit tosi kiva. Aiotko mennä ratsastaa sun hevosella? Aion varmaan. Pitäisikö kysyä, kun siellä on se joku musta heppa, niin pitäisikö kysyä, että jos mä saisin läpi ratsastaa sen, niin voitais mennä yhdessä ratsastaa? Kysytään vaan. Hei Maiju! No? Niin, että kun se joku uusi heppa on siellä, niin meinattiin, kun Sakke aikoo mennä ratsastaa sellaisen omalla hevosella, niin me meinattiin, että voisin mä läpiratsastaa sen mustan hepan ja vähän testaa sitä, minkälainen se on. No, en mä tiedä kyllä, kun ei se ole mun heppa, niin kun se on hirveän toi isotten tollin heppa. Mutta, no, ei sen omista ja vanhempia varmaan haittaa, jos mä annan siiren ratsastaa sen. Koska se on kuitenkin Sirin kaveri. No, ehkä mä oon sanonut joo, niin sit ne ei ole epäile mitään. No joo, kyllä sä voit. Okay, kiitti. Menkää sitä aika rauhallisesti. Juu. Joo, me... Näillä on samanlaiset letit. Niin on, kun näähän tuli samalta omistajalta niinku. Aa! Onks toi Siirin hevonen? Oho! Kakkua! Sattuko? Ei sattunut. Lara! Tule tänne. Hyvä poni. Tiedätkö muuten mikä tämän mustan nimi on? Ai joo, se on Lola. Kakkua! Sattuko? Oho, ei kai vaan sattunut. Jee, pääsin ottaa kakkua! Ei sattunut. Lola! Me muuten tiputtiin aika lailla samaan kohtaan. Aletaanko kohta lopettelee? Joo. Pienet laukat. Brrrr. Brrrr. Tää oli tosi kiva. Niin tääkin. Mäkin haluan ratsastaa näillä. Mistä päin sä siis tuut? Joo, mä olin Helsingissä. Sellaisella yhdellä yksityistallilla. Mulla oli siellä vuokraponi. Aa, kiva. Mistä asutte?
Me asutaan tuossa parin kilsan päässä tästä tallista, siellä jossain niinku tota Hyrylässä päin. Mekin asutaan Hyrylässä. Kiva. Mennäänkö kohta laittaa heppoi pois? Juu, mennään vaan. Vitsin ärsyttävät.